ollaan mennessä dieselin kaa siis, tai siis me ollaan jo täällä lentokentällä. Welcome to Ivalo. To Ivalo. Siis Tuin lentokone nimetään. Dieselistä tulee sen lentokoneen kummi. Ja sit me nimetään se lentokone Ivaloksi dieselin kaa. Nyt tulee lentokone. Dieselin. Elikkä siis Tui avasi suoran reittilennon Amsterdamista Ivaloon. Ja toi lentokone nimettiin siis Ivaloksi. Ja tässä me sitten koko ton crewn kanssa kastetaan. Ja tossa oli itse asiassa ton lentokoneen kapteeni. Pauliina haastatellaan tuolla. Tää on itse asiassa aika iso juttu. Täällä on Visit Finlandilta, sitten on Tuilta, Saksasta ja Hollannista ja ymmärtääkseni Suomestakin porukkaa. Ja Pauliina oli nyt mukana tuolla kastamassa tuota uutta lentokonetta, mediaedustajia. Ja sitten Pauliina haastatellaan erinäisiin tiedotusvälineisiin.